7 jälkeen. Suora ajankohtaisohjelma, joka pureutuu päivän asioihin ja selvittää niiden taustat. 7 jälkeen joka viikko, tiistaisin, keskiviikkoisin ja torstaisin. Hei ja tervetuloa viettämään talvista sunnuntai-iltapäivää MTVn seurassa. Sillä välin kun lumentulo ulkona jatkuu, me käynnistämme jännittävän elokuvan. Sotaleikki saa alkunsa, kun nuori tietokoneista innostunut David saa vahingossa yhteyden Yhdysvaltain puolustusjärjestelmää kontrolloivaan laitteeseen. Viettomista leikeistä voi joskus tulla totisinta totta. Lähtölaskenta on alkanut. Miten pienestä voi olla kiinni koko pallon kohtalo? Elokuvan pääosa esittää Matthew Broderick ja elokuvan stereoääni on kuultavissa Espoon, Lahden, Turun ja Sippolan lähetysasemien alueella. Levi and the Leavings. Unelmia ja toiveita. Levy täynnä koskettavimpia Leavings-kappaleita. Levi and the Leavings. Unelmia ja toiveita. Sekä apina suu täynnä kuivaa heinää. Toppi! Hei, Toppi! Täällä taivaalla! Lentävä pörssi! Ei, seuraa palloa! Tässä on joulun tietokone. Amiga 500 koko perheelle. Hyödyksi ja huviksi. Mustasta pörssistä! Jotakin kivaa maistellen. Tyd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 
sopii, sopii nauttia vaan. Suklaatomme yhteen svenna, keksi maistuu niin. Rider, rider, joka välin väli pala sopii milloin vaan. Tyhjäkäynnin katkaisija, mieli hyvän ratkaisija. Rider, rider, sopii nauttia vaan. Tomppa pesee naamansa joka päivä. Samoin Mika. Tompan saippua tuoksuu. Mikan poistaa liian rasvan. Tompan saippuassa on nasta väri. Mikan puhdistaa syvältä. Tompan saippualla on hassu nimi. Mika käyttää Clearasil-pesua. Tompalla on finni-ongelmia. Mikalla ei. Hän tietää, miten ongelmista pääsee eroon. Tomppa tietää vain, kuinka niitä piilotellaan. Disneyn verrattomat vauvalelut. Puhdasta iloa leikin ammattilaiset. Lelukaupoista ja tavarataloista. Haluatko kauniit kädet ja vahvat kynnet? Ne vaativat kaksitehoisen hoidon. Uusi Hand & Nail käsi- ja kynsivoide sisältää kosteuttavaa aloe veraa, E-vitamiinia ja keratiinia. Hand & Nail imeytyy nopeasti, vaikuttaa pitkään. Vaseline Hand & Nail. Jos uskot pärjääväsi Donkey Kongille ja kumppaneille, näppäile itsesi lähimmälle R-kioskille. Kansalaiset, elinkustannukset ovat Suomessa sietämättömän korkeat, siksi kehotan teitä tinkimään.
Kun otat puhelimen kouraan ja soitat numero 90500, niin saat seuraa 4 kuukaudeksi puoleen hintaan. Tingitty! Seura, siinä se on. En ole aivan se viksininen, jonka jo tunnet, vaan uusi Sokerison. Mutta aivan yhtä voimakas ja raikas kuin alkuperäinenkin viksininen. Sokeriton viksininen. Raikkautta ilman sokeria. Aito piiruslevy on helppo tapa opetella piirtämään vaikka villieläimiä. Piiruslevy selvittää ihmisvartalon rakenteen. Piiruslevyn salaisuus on sen kohdistuspisteissä. Niillä saa piirroksen elämää. Piiruslevy tekee sinustakin piirtäjä. Levykasetti CD, Baila Latino. Mambo, cha-cha, samba ja maailman tanssi Lambada. Lahjaksi Baila Latino ja syksyn superuutuus, Tanssiva kukkanen, Keitel. Duracell jaksaa aina vaan, jopa 6 kertaa pidempään kuin tavallinen paristo. Enemmän käyttötunteja kaikkeen, mikä toimii paristolla. Duracell. Kannak-peli kertoo tulevaisuutesi. Kannak. Kun näkyy Snap, Crackle, Pop, tarkoittaa hyvää. Kellogg's Rice Krispies. Kiva kuulla ja syödä. Kellogg's Rice Krispies, se vahvistaa. Monet B-vitamiinit auttaa jaksamaan. Kellogg's Rice Krispies. Joko kuulit? Hyvä on! Stop light, racing through the dark night, brake lights flashing, countdowns crashing, you're in the fast lane. It's neck and neck now, the leader's battle for the first position on the inside track, and I see the genuine has the edge. Change lane, hazard lights in the brake portion. Rata-ajon aitoa dramatiikkaa. Skalextric radoilla. Topi! Hei, Topi! Täällä taivaalla! Lentävä pörssi! Ei! Seuraa palloa! Tässä on joulun tietokone. Amiga 500 koko perheelle. Hyödyksi ja huviksi. Mustassa pörssissä! Löydä sinäkin Tropiikin pehmeä kosteuttaja Aloe Vera. Pons Aloe Vera sisältää elvyttävää ja hoitavaa Aloe Vera -geeliä. Se säilyttää ihosi luonnollisen kosteana ja pehmeänä. Pons Aloe Vera. Tropiikin kosteutta ihollesi. Hit Tracks. Täydellinen musiikkielämys. London Boys. Guns N' Roses. Hit Tracks, Tom Petty. And I won't back down. Donna Summer, Simply Red. A new flame. Täydellinen Hit Tracks. Ja tässä tulevat huippukuskit ja Punch Racers. Rata-ajon huumaavaa jännitystä ilman sähköä ja paristoja. Majorette Punch Racers. Nimeltä Big Cat. Wow, thing, think I love you. Leikkimää. Petran talossa tapahtuu ihania asioita. Katso, uusi Butterfly Petra. Mukana saat kauniin rintakorun. Iki omaksi. Sorten Estralla chipsit, 2 pipoa, pussia kympillä. Vaihda vanhat patukat Fatserin Supernamiin, 30. Aito lauantai pussi, 20. Muista Bibo. Maikola ja makkaraa. Makiata mitä vaan. Kymppikioskilla saa. Kymppikioskilla saa.
jälkiuunileipä leivotaan oman myllyn vastajauhamista, aina tuoreista jauhoista, vedestä ja hiivasta. Oululaisen jälkiuunileipä. Maku syntyy myllytuoreista jauhoista. Matchbox Motor City -liikenneradat rakennetaan yhdessä. Jännittäviä yksityiskohtia. Kestävä. Helppo koota uudestaan. 3 erikokoista rataa ja paljon tarvikkeita Matchbox-autoille. Aina oikea filmivalinta. Hui! Okay, this is Milkhouse. Listen. Kilpailijat ovat valmiina. Kello käy. Nyt tapahtuu lähtö. Lego. Jo 30 vuotta Suomessa. Tämän päivän kaupalliset teesit laitat MTV:n tekstisivuille. Me ei oteta vastuuta. Ei hemmetissä. Kun on kyseessä paha yskä ja kaikenlainen köhiminen. Minun mielestäni kaikille köhijöille pitää järjestää omat osastot juniin ja lentokoneisiin. Mutta niillähän on jo oma televisio-ohjelma. Tai se, joka tulee maanantai-iltana 19.35. Just se. Saa nähdä, mitä me taas hölmöillään. Mutta oli selvä, että kun sota silloin syttyi, niin me tunsimme, että isänmaa oli oikeassa ja hyökkäjä väärässä. Tuntumaton talvisota on miesten itsensä kertoma neliosainen sotadokumentti Suomen kohtalon hetkistä 50 vuotta sitten. MTV esittää ensimmäisen osan kakkosverkossa keskiviikkona 29. marraskuuta kello 19.35. Hyvä, onneksi olkoon. Nyt onkin mun vuoro pallotella. Otetaan paita pois. Olitko maalilla? Joo. Uusi nestemäinen Bioluvil vaikuttaa jo ennen pesua. Kato, tää on mun pallo. Se laitetaan tänne koneeseen. Uusi nestemäinen Bioluvil täynnä mahtavaa liotusvoimaa jo alhaisissa lämpötiloissa. Katos, puhdasta tuli. Hyvä, Otsi. Voi, kuka pikkuinen se itkee?
No niin, helliminen sai vauvan jo keltamaan. Suloinen oma hoitovauva. Ihan kuin oikea vauva. Hyvää iltapäivää MTVn sääruudusta. Olen meteorologi Maire Lausama. Ja täällä etelässä on tänään pystynyt yhdistämään sekä ulkoilun että kuntoilun. Tuota lunta tuli sen verran reilusti. Ja lumisade sai aikaan myös sen, että tämän päivän satelliittikuvia on tavallista vähemmän, mutta on niitä jonkun verran. Katsotaanpa. Matalapaine, joka vaikutti Suomen säähän, on tällä hetkellä maamme kaakkoispuolella. Ja välissä on hieman selkeämpi alue ja täältä luoteesta on tulossa uusi lumisadealue. Euroopassa sää on ollut kohtalaisen selkeä ja Välimeren tienoilla on vaellellut näitä matalapaineita lännestä itään ja siellä on myöskin sadellut. Suurennettua kuvaa emme tänään saa, joten siirrymme suoraan tuohon yliopiston tutkakuvaan. Ja näemme täten tämän sadetilanteen Etelä-Suomessa. Sadealue tai lumisadealue liikkui iltapäivän aikana tästä Etelä-Suomen ylitse itään aika hitaasti. Sen nopeus oli noin 20 kilometriä tunnissa. Ja tällä hetkellä tämä takaraja on tässä pääkaupunkiseudulla ja liikettä tapahtuu edelleenkin itään, joten vähitellen sateet vähenevät itäisessäkin osassa. Ja yötä ajatellen sateita on edelleen tuolla Itä- ja Kaakkois-Suomessa. Ne hiukan tai hiljalleen loppuvat sieltä ja pilvisyyttä kuitenkin jää. Tosin aivan aamua kohti sielläkin selkenee. Tosin sitten uudestaan sää on pilvistymässä, tai Suomeen on tulossa uutta pilvisyyttä tuolta luoteesta, eli yön aikana on pilvistä Länsi-Lapissa ja Länsi-Suomessa. Muualla on kohtalaisen selkeää. Ja lämpötilat ovat etelässä noin, tai pakkaslukemat etelässä noin 10, Keski-Suomessa 10-15 ja tuolla pohjoisessa ollaan 25 asteessa. Ja sitten kun se aamu koittaa, niin pilvisyyttä on edelleenkin Länsi-Suomessa Päijänteen länsipuolella ja aivan täällä rannikolla satelee hiukan lunta, lounaissaaristossa vettä. Ja Itä-Suomen pilvisyys on hyvin vähäistä, pohjoisessa pilvisyyttä on hajanaisesti, siellä satelee heikkoa pakkaslunta. Ja pakkanen on kireää huomennakin, lounaissaaristossa on 3 asteen verran, Etelä- ja Länsi-Suomessa lähellä 10 astetta, Keski-Suomessa siinä 15 asteen tuntumassa. Ja aivan pohjoisessa -25, paikoin jopa kylmempääkin. Meillä on mahdollisuus tavata tänään vielä uudestaan noin 2 tunnin kuluttua. Siihen asti näkemiin. Tuoreimmat tiedot lumi- ja kelitilanteesta saamme siis taas sääruudussa kello 18, minkä jälkeen alkaa sunnuntairaportin suora lähetys. Hannu Karpo käsittelee suomalaisen liikenteen ja elämänmuodon epäkohtia kello 18.30. Kello 21.40 alkaa uusi 7-osainen sunnuntaisarja nimeltä Kuumaa hiekkaa. Ranskalaisen sarjan värikkäät tapahtumat sijoittuvat 1700-luvun lopulle ja tarina saa alkunsa kapinasta laivalla. 10 uutiset katsellaan jakson välissä. Päivää. Päivää. Minä olen alkanut kiinnostamaan, että minkäköhänlaista siellä taivaassa mahtaa olla. Voisitteko te ehkä auttaa? Jaa. Katsotaan. Kyllä meillä varmaan monenlaista löytyy siitä. Minkälainen taivas sinua kiinnostaa? Tähtitaivas ja avaruusko? Siitä on tämä lehtikin. Science fictionia löytyy sekä lehtinä että kirjoina. Taivas on kyllä esitelty tietosanakirjastakin. Uskontojen taivaasta löytyy monenmoista. Haluatko tutustua vain kristilliseen taivaaseen? Siitä on sekä tietopuolista aineistoa että romaaneja ja runoja. Islamilaisten taivas taitaa olla lupaavampi miehille kuin naisille. Mutta
Ehkä sinua kiinnostaa kuvallinen näkemys. Taivasta on maalattu paljon, niin myös muuten helvettiä. Varsinaisia valokuvakirjoja ei sentään taida löytyä. Mutta löytyykö meiltä vielä taivaallista musiikkiakin? Niin että minkälainen taivas sinua oikein kiinnostaa? No kyllä oikeastaan nämä kaikki. Voisikohan näitä selailla jossakin? Tuolla opintolukusalissa, ole hyvä. Kiitos. Kannatti kysyä kirjastosta. Hyvää sunnuntai-jatkoa taas täältä TV1:stä. Rallin maailmassa on tapahtunut paljon tässä aivan viime päivinä, samalla kun vuoden maailmanmestaruussarja on päättynyt. Urheilutoimituksen ohjelmassa näemme viimeisimmät vauhtipätkät ja kuulemme tuoreimmat uutiset tallinvaihdoksista.